Savukiertä ja niin, että ei tiedä lainkaan minkä päin menisi, kun aina se tulee sinne päin, kun mä olen. Nyt se savustaa laavuun ja heitin vähän hakoja tuohon päälle, niin sekos siitä sitten alkoi hienosti savuttaa. Täällä on lunta ja märkeä vielä joka paikassa, että ei ole mitään leviämisvaaraa. Kyllä niitä klapeja nyt jonkun verran tuli, että saa siinä monet makkarat taas paistoa noillakin klapeilla. Ja laavus on vielä sitten kuivia klapeja pitkäksi aikaa. Kyllä on kummallinen tuuli, kun vaikka menis minkä päin, niin aina tulee savu sinne päin, kun meni. Ei totta vieläkään. Mennään sitten tälle puolelle. No niin. Yllättävän kauan puhaltaa tuuli nyt tuonne päin. Sitä voi mennä istuun sitten laavuun, kun ei tuuli tuu tänne päin. Kato, se kääntyi heti. Ei vielä tuu ihan just tänne suuntaan. Nyt täytyisi olla vaan makkaroa. Ja nokipannu. Että saisi kahvea keitellä. Kyllä ne on, mutta ne on nyt pirtis. Makkarakin. Mutta eipä tässä nyt muuta. Kirvesvarsi kesti hyvin, että tuo. Kyllä se onko raurasta tekee, niin kestää. Ja kun sen hitsaamalla pistee tuohon varteen kiinni, niin ei juttua. Ja on vielä täältä toisestakin päästä hitsailtu, niin kyllä kesti. Se, kun olisi vielä prässillä painannut sen vähän litteeksi tuon varren, niin se olisi ollut sitten lähestulkoon niin kuin tuo kirvesvarsi ikeen. Ei se ton kummempi tarvitse meikäläisellä olla, kun se on nyt sama mikä käres on, niin yhtä hyvin halkee sitten tai yhtä huonosti. Vähemmäksi sitä tulee käytettyä. Koneella ne tulee pienennettyä sitten, mutta ei viittinyt tommosen takia laittaa konetta traktorin pereen. Että tämmönen tapaus tällä kertaa.